Kentällä tosiaan hallitsevat Cup-mestarit, HJK Liigacupin viime kauden voittaja, IFK Mariehamn sen sijaan Suomen Cupin voittaja. Jarno, millainen vastus IFK on HJK:lle? IFK, se on hyvä vastus, se on yleensä aika vaikea joukkue, tai vaikea pelata heitä vastaan. Nyt on tietenkin mielenkiintoista nähdä, että heillä on tullut muutoksia joukkueeseen, koska valmentaja on vaihtunut ja muutamat tärkeät pelaajat myös, niin sekin tuo sen tietyn lisän. IFK on ollut aina vaarallinen erikoistilanteessa ja sekin on mielenkiintoista nähdä, että miten ne hoitaa tänään. Tosiaan IFK Mariehamn isoja muutoksia ovat muun muassa valmentaja Pekka Lyyskin poistuminen seurasta sekä Petteri Forsellin mahdollinen lähtö, vielä tilanne käytännössä auki. Äsken vilahti ruudussa kokoonpanot, niin vierasjoukkue. IFK Mariehamn vielä viime hetken muutos maalissa, siis aloittaakin 18-vuotias Mark Nordqvist eikä Walter Viitala. Puolustuksessa Albin Kralund, Christian Koela, Jani Lyyski, Philips Bardelman Tilla. Ensimmäisessä ottossa tallinnalaista Infonetia vastaan osunut Lassi Lappalainen, kärjessä sitten viilettää Ilmari Ylönen. Näin saadaan ottelu käyntiin, klubi tututusti tässä sinivalkoissa kotiasussaan. Vihreä valkoinen IFK Mariehamn sitten tosiaan vierasjoukkueena. Mihin hänellä? U19 maajoukkojen vakio kasvot tosiaan on Markus Uusitalo. Nyt tulee hyvännäköisesti Mariehamn, sinne pelataan palloa lähelle pilkun kohtaa. Siellä Diego Asis jää kuitenkin Ville Jalaston selän taakse. Jalasto siivoaa pallon päädystä yli ja näin. Yleensä IFK on ollut vaarallinen erikoistilanteessa. Katsotaan miten tällä kaudella. Näin, korkea pallo kartaa sinne 16 aivan reunalla, mutta silti vaarallinen pusku sieltä irtoaa. Uusitalo silti kuitenkin siinä tilanteen herrana ja saa torjunnan otettua. Vaarallinen tilanne siltä saa. Puolen kentän tietä, millä iskee vasta Spän kiinni. Hyvä pallo oli Lingmanilta, nyt oiva jatko sinne Sorsalle. Aivan kulmalipun tuntuma, Sebastian Sorsa onnistuu pitämään pallon kentällä keskitysboksiin. Ja sitten hakee Atom Saksi potkua, mutta aivan ei nyt osu. Pallon lentorata jalka, mutta siinä oivestys jälleen japanilaisen ennakkoluulottomuudesta sekä kyvyistä. Melko korkealle siinä nousee, kuten uusinnasta nähdään, eikä kaukana ole, että palloon olisi osunut. Ja erinomainen hyökkäys oli, että Jalasto pääsi, tulee pikkasen eteenpäin pallonkaan. Loistava liike Lukas Lingmanilta siihen taskuun toppareiden eteen ja ykkösellä jatkokulmaa. Ei mennyt montaa sekuntia, kun pallo oli omasta päästä ja oltiin keskityspaikassa. Saatiin hyvä keskityskin aikaa. Uskalti pitää palloa ja antoi hyvän syötön ja pelaaja oli menossa eteenpäin. Nyt Aatom 16 kulmalla, tila loppuu hieman kesken, Lyyski saa jalkansa väliin, sen jälkeen Malolo hakee vasemman jalan laukaista, tuo kuitenkin menee selvästi yli maali. Jälleen kerran klubilla kuitenkin vahvaa vastaiskupeliä. Näin ottelu ensimmäinen keltainen kortti nähty, Aatom jälleen pelikunnossa, pikku kolahdus siihen polven seudulle. Jalosto levittää oikeaan, Sorsa nyt on Sorsalla baana auki, lähteekin nostamaan jalalla. Sen jälkeen crossaa hyvin sinne kohti ylöstä ja takatolpalla on Aatom, mutta ei saa sisään. Nyt tuli melkoinen paraatipelastus Nordqvistille ja hieman yllättäen taisi pallo siinä Aatomillekin tulla. Joo, loistava pallo Sebalta. Hyvin sinne puolustuslinjan ja maalivahdin väliin, mihin on menossa liike. Että siinä on Ylönen menossa, Lappalainen oli menossa ja sitten vielä Aatom ja sinne tuli loistava maalintekopaikka. Nyt maalivahti otti erinomaisen torjunnan siinä. Taisi kuitenkin Aatom olla itse asiassa tilanteessa vielä paitsion puolella, sillä vapaa potkulla jatketaan. Jatkumaan ilman sen kummempia huoltotoimenpiteitä. Näin klubin kulmapotku. Se jää pomppimaan sinne boksin sisään, sen jälkeen Asissa pääsee palloon. Sen jälkeen Rexhepi tulee kovaa tilanteeseen hieman myöhässä ja siitä nouseekin sitten ensimmäinen HJK:n keltainen lum Rexhepille. Koitti ekana vähän siinä repäästä ja sen jälkeen katsoi parhaaksi ottaa tuollainen sen taktisen rikki. Joo, se oli semmoinen, että laitettiin nopea hyökkäys poikkeen. Se oli aika selkeä tilanne. Ja eikä siinä tosiaan Rexhepi napissut mitään takaisin, tiesi täysin mitä tekee. Silmältynä ei näytä, että kumpikaan joukko olisi vielä vaihtoja tehnyt. Molemmilla tosiaan tuon kuusi pelaajaa, yksi maalivahti molemmilla vaihto penkillä. Näin toinen puoliaika potkaistaan käyntiin. Rexhepi jälleen ensimmäisen päivän välissä. Rexhepi, joka siis sai varoituksen. Onko Kojola tullut? Saman tien itse asiassa huomasin myös. Siellähän Kojolan korvannut Bobby Freeberg da Cruz. Eli otetaan sen verran takaisin vaihtoja. On siis tapahtunut ainakin IFK Mariehamnin puolella. Ruotsalaispuolustaja, joka on myös laitapakin tontilla luutinut nyt sitten siellä Lyyskin vieressä. On ova pallossa.
Crossaa kohti lappalaista. Tuon tilanteen lukee hyvin Filip Mantilla. Tämän purun Rexhäppi pudottaa. Ja täytyy kyllä sanoa, että erinomaisesti on Lum Rexhäppi tänään jälleen dominoinut päällä tuota aluetta. Taivo vasemmassa laidassa. Nyt on tilaa keskittää matalaa keskitystä. Hakee Taiji Taivo. Pallo kimpoilee miehelle takaisin. Purttaa Malololle. Malolo vasemmalla keskitys. Lyyski vähän pomputtaa palloa. Sen jälkeen Nordqvist nyrkkäinen välissä. Ekaalie. Paine pysyy IFK päädyssä. Taivo. Taivo lähtee hakemaan sitten keskitystä. Ja erinomainen pallo Taivolta. Toi on just se väli, mitä niin Seba laittoi ensimmäisellä puoliajalla. Taas kun linja oli vähän ylhäällä, saadaan sinne maalivahdin ja puolustuslinjan väliin. Noihin pitäisi saada liikettä ja pelaajia, niin se on erinomainen maalipaikka sen jälkeen. Tai Taivon lähettävän pallo, se putoaa sinne takatolpan tietämille. Sinne jos olisi ollut esimerkiksi Ilmari Ylönen juoksemassa. Taivolta erinomainen syöttö siihen väliin. Nyt täytyy antaa myös kredittiä nyt Lingmanilta ja aikaisemmin Lassi Lappalaisilta, jotka on liikkunut siihen. Siihen tarvii myös sen liikkeen, että syötä voi antaa. Jälleen on Asis. Irtoaa tilanteessa hyvin Lum Rexhäppi. Saa siinä toisen varoituksen sitten jälkitilanteesta. Se on punainen kortti ja näin HJK vajaa miehiseksi siinä Rexhäppiltä. Ensimmäinen taklaus oli erinomainen selvästi palloon, mutta toinen sitten. Siinä Asis Vikkelämiehenä ehti jo laittaa pallon alta pois. Joo, nyt. No. En nähnyt, että osuko taklaus vai ei, mutta kyllä jotenkin tuntuu, että vähän helpon oloisesti. Mutta kyllä jalkapallo on semmoinen peli, että yhden miehen vajallakin niin usein nähdään, että joukkoja pystyy hallitsemaan ja tekemään maaleja. Että ei ne tommosia yle, niin kuin välttämättä ratkea pelit missään nimessä. Täytyy sanoa sen verran, että esimerkiksi eilen nähty La Ligan kärkikamppailu Atletico Madridin ja FC Barcelonan välillä, vaikka Atletico oli kohden vajalla, niin ei se juurikaan loppujen lopuksi näkynyt. HJK:llahan löytyy vaihtopenkiltä toppereista Aapo Halme sekä puolustajia, niin Lassi Järvenpää, Joakim Pökkärman kuin myös Sebastian Dawson kykenevä pelaamaan pakin tontilla. Ja siinä no. En kuitenkaan usko, että tullaan vetäytymään noin paljon, että luulen kyllä, että vaikka ollaan yhden miehen vajalla, niin se brassipeli tulee silti olemaan mukana tässä. Mutta lavaa pitkänä, siellä ei ole kuitenkaan sinivalkopaitaisia laisinkaan. Lyyski pystyy hyvin rauhoittamaan Da Cruz. Häneltä heikkoa vaan suoraan Atomin jalkaan, sen jälkeen Dafaa tulee antamaan painetta. Atom pitää hyvin pallohallossa pelaa keskusta Onovolle. Onovo hakee läpi syöttää, sen jälkeen kimpoilee sen Bückermanille, jolta lähteekin hyvää vetoa, mutta se oli kuitenkin helppo pala Mark Nordqvistille. Joo, siinä oli taas sitten, prässättiin ylempää, saatiin pallo pois ja päästiin laukaisupaikkaan. Saman tien jatkaa klubi tuota pressiaan. Granlumppa pallolaidassa. Atom tulee peittämään syöttölinjaa. Nyt silloin kun se ei heti onnistunut, sen jälkeen vetäydyttiin syvemmälle ja sitten oltiin tiiviinä. Mutta mun mielestä on kiva nähdä, että pressataan yhden miehen vajasta huolimatta. Sorsa. Hyvän juoksun tekikin siinä Sebastian Sorsa, hakee vielä takaviistoon syöttää. Siinä jatkaa jolle, sen jälkeen Lukas Lingman onnistuu katkaisemaan tuon syötön 16 tietomille. Ja sitten pallo viedään pilkulle Lukas Lingmanilta siinä. Todella väkevää työskentelyä oli parinkin pelaajan puristuksissa. Ei siinä nyt välttämättä ihan suoraan sukille tultu, mutta sen verran kovaa repimistä oli tilanteessa, että myös keltainen kortti nousee sitten Anthony Dafaalle tilanteessa. Ja katsotaan tässä, Lukas Lingman painii siinä Dafan kanssa. Kyllä siellä sen verran paidassa roikutaan, että tuosta tilanteesta hyvällä etäisyydellä siinä Marko Grönholm oli. Loistava prässi, siinä oli hyökkäys, pallo kävi nopeasti IFK:lla, mutta me jatkettiin prässiä. Lukas Lingman teki erinomaisen prässin ja sen jälkeen lähti haastamaan rohkeasti pelaajia. Silloin kun haastaa, niin nämä on mahdollisia. Taivo. Ja vetää palloon. Vuoren varmasti sen verran kova on tuo veto ja tarkka ihan. Ihan oikeaan alakulmaan vetäjästä katsottuna hyvin oli Nordqvist mukana, mutta liikki täydellinen veto. Joo, se oli erinomainen pilkku, että ei siinä ole paljon muuta sanottavaa, pallo maali ja sillä siisti. Hieno suoritus Lukas Lingmanilta, palloriisto, haasto, pallo pilkulle ja se on nyt, ja niin kuin nähtiin, me ollaan pelattu 10 minuuttia vajalla, mutta nyt tehtiin maali, että ei se jalkapallossa aina ratkaise kaikkea. Ja tietty on ihan
Vielä nähdään vasemmalla jalalla kova kierteinen ja hyvin on Nordqvist mukana, mutta ei vaan ole mahdollista tuohon ehtiä. Vaikka aavisti oikeaan kulmaan, niin se oli erinomainen juttu tuosta aivon pilkussa, että se pysyi matalana. Silloin se on maalivahdille helpompi, jos pallo nousee pikkasen ilmaan. Mutta nyt kun se oli noin matala, niin vaikka vaan maalivahti aavisti oikein, niin ei ollut mitään mahdollisuutta. Sid lähtee leikkaamaan keskelle, hakee laukausta ja se onkin paha siihen. Markus Uusitalo kuitenkin saa nappensa välin, onnistuu dyykkaamaan pallon. Hoiko jälleen pääsee katkoille. Nyt loppuu tila kesken, Lyski tulee hyvin vastaan, sen jälkeen Ibrahim vetopaikassa menee boksi sisään, vetääkin päin, mutta Uusitalo torjuu sekä Spanilla paikka. Spanin laukaus kimpoilee puolustuksesta. Ibrahim hakee keskitystä, se on kuitenkin. Joo, siinä tuli hyvä paikka IFK:lle, mutta hyvin Markus Uusitalo hoiti sen tilanteen. Ibrahim nyt vasemmalla laidalla. Liikkuu laajalla säätellä keskialueella. Ei pääse kuitenkaan Sorsasta eroon. Ibrahim lähtee leikkaamaan välistä. Onomo tulee myös vastaan. Ibrahimin veto on yllättävä. Ottaa pikku kimmokkeen siitä, mitä ilmeisimmin Onomo on jalasta, mutta hyvin on Markus Uusitalo tässä mukana. Joo, siinä tuli vaarallisesti. Uusitalo avaus, se jää otteluun viimeiseksi. 1-0 HJK, vajaalla reilu puoli tuntia. Taija Taivon pilkkumaali. Se jäi ratkaisuosumaksi. Jarno Parikka, mikä matsin ratkaisi? Joo, no mun mielestä ihan ansaitu voitto. Tietenkin, vaikka jouduttiin pelaamaan vajaalla, ei millään tavalla hätäännytty. Silti pystyttiin prässään ylhäältä, pelaa aktiivisesti ja monipuolisesti, ja itse asiassa prässistä saatiin se maalipaikkakin, tai se alkoi siitä, Lukas Lingmanin prässi ja hyvä haasto, ja siitä syntyi maali. Eli hienosti pelattu, että ainoastaan tässä viimeisen kympin aikana IFK sai painetta ja luotuu jotain, mutta se nyt on, se tapahtuu usein silloin, kun toinen joukko on johtoasemassa, ja nyt vielä kun oli tosiaan se yhden miehen alivoima. Et ihan ansaittu voitto ja ehjä esitys. Toki jää varmasti parantamisen varaa tiettyihin asioihin, mutta tiivis, hyvä puolustuspelaaminen ja ajoittain todella hyvin toimiva prässi, niin siinä oli mun mielestä